Moikka! Olen Anna Tenhonen ja toimin L'Orealilla tuoteryhmäpäällikkönä. Mä oon valmistunut Helsingin kauppakorkeakoulusta, nykyisestä Aalto-yliopistosta vuonna 2008. Ja pääaineena opiskelin markkinointia ja sivuaineena mulla oli suomen kieli ja viestintä sekä laskentatoimi. Kauppiksesta sai todella hyvät verkostot työelämään sekä hyvän teoriapohjan käytännön työelämää varten. Ehkä tärkeimpänä oppina mä pidän kuitenkin sitä, että opiskelussa oppii ajattelemaan kriittisesti ja kyseenalaistamaan asioita. Ja jälkikäteen mietittynä näiden mun töiden kannalta, niin olisi ollut fiksua lukea sitä laskentatoimea vieläkin enemmän. Kaikkea ei kuitenkaan siellä koulussa tarvitse oppia, sillä töiden kautta oppii ihan mielettömän paljon. Ja L'Oreal järjestääkin paljon myös sisäistä koulutusta työntekijöilleen. Ja kansainvälinen yritys kun ollaan, niin etuna on tietty se, että koulutuksiin on mahdollista päästä eri puolille maailmaa. Ja itse olin tänä vuonna esimerkiksi tällaisella tiimijohtamisen kurssilla Ranskassa. Ja Ranska on maana tullut muutenkin tutuksi, sillä yhtenä päällimmäisistä asioista mun mieleen on opiskeluajalta jäänyt vaihto-opiskelujakso Ranskasta. Ja vinkkinä voisin kaikille antaakin tällaisen, että sillä, minne lähtee vaihtoon, ei ole niin paljon väliä, vaan pääasia on se, että lähtee. Tuoteryhmäpäällikkönä vastaan L'Oreal pari meikkituotteiden markkinoinnista Suomessa. Suunnittelen brändin tuotelanseerauksia ja promootioita tiiviissä yhteistyössä myyntitiimin ja logistiikan kanssa. Työssäni mä oon paljon yhteydessä mainostoimistoihin ja lisäksi teemme paljon yhteistyötä myös L'Orealin pohjoismaisten tiimien kanssa. Mä pääsin vakituiseksi työntekijäksi L'Orealille heti valmistumisen jälkeen vuonna 2008, mitä ennen olin tehnyt tänne myös osa-aikatöitä. Ihmiset on suhteellisen samanhenkisiä täällä, mikä on ihan omiaan luomaan sellaisen yhtenäisen ja energisen tiimihengen. Työssäni kokee jatkuvasti onnistumisen tunteita, etenkin kun näkee myymälässä onnistuneen tuotelanseerauksen, johon on itse ollut vaikuttamassa. Täällä saa heti paljon vastuuta ja taitoihini luotetaan, mikä antaa tosi paljon motivaatiota. Työni yksi parhaita puolia on ehdottomasti se, että pystyn yhdistämään luovan ajattelun bisneksen kanssa. Työssäni vaaditaan kykyä pitää useita lankoja käsissään yhtä aikaa, ja haasteena on sitten taas löytää aika kaikkeen tekemiseen. Stressinsietokykyä täytyy löytyä, eikä esiintymistilanteita saa jännittää liikaa. Tuoteryhmäpäällikön työssä esiintymistilanteita tulee tiuhaan ihan niin sisäisistä tuotelanseeraustilaisuuksista aina lehtien kauneustoimittajille esiintymiseen saakka. Mä oon aina halunnut kehittyä mun työssäni ja suunnata katseen eteenpäin. Ja tulevaisuudessa mä toivon työskenteleväni esimiesasemassa, niin kuin nytkin. Ja jossain vaiheessa olisi mielettömän hienoa lähteä työskentelemään hetkeksi myös ulkomaille. Talona L'Oreal tarjoaa erittäin hyvät etenemismahdollisuudet. Työtehtäviä on mahdollista vaihtaa meidän eri osastojen välillä, tai vaihtoehtoisesti voi suunnata töihin meidän yrityksen muihin toimipisteisiin ympäri maailman.